26. 26. U prirodi. Luonnossa. Vidiš li tamo toranj? Näetkö tuon tornin tuolla? Vidiš li tamo brijeg? Näetkö tuon vuoren tuolla? Vidiš li tamo selo? Näetkö tuon kylän tuolla? Vidiš li tamo rijeku? Näetkö tuon joen tuolla? Vidiš li tamo most? Näetkö tuon sillan tuolla? Vidiš li tamo jezero? Näetkö tuon järven tuolla? Ona ptica tamo mi se sviđa. Minä pidän tuosta linnusta. Sviđa mi se ono drvo tamo. Minä pidän tuosta puusta. Sviđa mi se ovaj kamen ovdje. Minä pidän tuosta kivestä. Onaj park tamo mi se sviđa. Minä pidän tuosta puistosta. Sviđa mi se onaj vrt tamo. Minä pidän tuosta puutarhasta. Ovaj cvijet ovdje mi se sviđa. Minä pidän tästä kukasta. Mislim da je lijepo. Tämä on mielestäni kaunis. Mislim da je interesantno. Tämä on mielestäni mielenkiintoinen. Mislim da je prekrasno. Tämä on mielestäni todella kaunis. Mislim da je ružno. Tämä on mielestäni ruma. Mislim da je dosadno. Tämä on mielestäni tylsä. Mislim da je to strašno. Tämä on mielestäni hirveä.